olemme Tampereella Verstas-museossa tekstiiliteollisuusnäyttelyssä. Haastateltavana minulla on Hanna Yli-Hinkkala. Ihan ensimmäisenä kysyn, että mitkä syyt johtivat tähän, että perustettiin Työväenmuseo? No, Työväenmuseo, ajatus on, se on, sitä hauduteltiin itse asiassa aika kauan, mutta pääsyy on se, että jos me ajatellaan, että mitä varten museot ylipäänsä on olemassa. Eli museot tallentaa sellaisia asioita, jotka on yhteisölleen jollain tavalla merkityksellisiä. Ja jos me ajatellaan, että minkälainen suomalainen yhteiskunta on, niin työväellä on ollut siinä ihan oma erityinen roolinsa. Ja jos sitten vielä ajatellaan, että halutaan luoda menneisyydestä semmoinen tasapuolinen ja tasapainoinen kuva, niin mielestäni on ihan oikeutettua, että myöskin työväellä on niin kuin se oma roolinsa siinä ja se ansaitsee tulla muistetuksi. Ammattiyhdistysten ja työväenyhdistysten synty liittyy oleellisesti tähän aikakauteen historiassa 1900-luvun alkupuoli molemmin puolin. Mitkä tekijät vaikuttivat näiden syntyyn? Sehän on oikeastaan niin kuin aika monitahoinen ja monimutkainenkin prosessi ollut, missä on ollut useita eri tekijöitä, mutta jos ajatellaan ihan noin yksinkertaistetusti, niin 1800-luvun lopussa Suomeen levisi sosialistinen aate ja työväenyhdistyksiä alettiin perustaa. Ne oli tosin aluksi työnantajien järjestämiä, jossa siis idea oli padota sitä sosialismin leviämistä Suomeen. Mutta pääsääntöisesti, jos ajatellaan, niin 1800-luvun yhteiskunta, mikä perustuu tälle säätyajattelulle ja ihmisten eriarvoisuudelle, niin sen aika oli 1900-luvulle tullessa siinä mielessä ohi, että maailma muuttui, kouluja alettiin perustaa, eli kansakoulu pikkuhiljaa yleistyi ja monessa suhteessa tämä tällainen vanha maatalouteen perustuva yhteiskunta natisi liitoksissaan, eli tämä eriarvoisuuden sellainen havainnoiminen, se, että ymmärrettiin, että tämä yhteiskunta on tällainen ja että sitä voidaan myös muuttaa, niin se oli ehkä siellä se perimmäinen tämmöinen niin kuin henkinen muutos. Jos tarkastellaan Tampereen työväestön rakennetta 1900-luvun alkupuolella, niin miten sitä voisi kuvailla? Tampereella oli paljon tehtaita ja voidaan sanoa, että Tampereen teollisuudessa oli neljä sellaista suurta alaa. Tekstiiliteollisuus työllisti valtavasti tuhansia ihmisiä, joista suurin osa oli naisia. Tampereella oli myöskin paljon konepajateollisuutta, missä taas sitten oli miehiä suurin osa työntekijöistä. Kenkäteollisuutta, jossa oli sekä miehiä että naisia. Ja sitten jonkin verran ihan puujalostusteollisuutta. Ja sitten näiden teollisuuslaitosten lisäksi oli myöskin niin työväkeen kuului paljon myöskin tällaisia palkollisia, eli keski- ja yläluokan palveluksessa olevia ihmisiä. Millaisia, kuinka pitkiä työpäiviä ihmiset tekivät tähän aikaan? 1800-luvulla työpäivän pituus oli yleisesti 12 tuntia. 1900-luvun taitteessa työpäivä oli 10-tuntinen ja 8-tunnin työpäivä säädettiin 1917. Ja kannattaa muistaa, että silloin tehtiin siis 6-päiväistä työviikkoa. Oliko naisten ja miesten palkkaerot suuria? Kyllä ne olivat, koska oli sellainen ajattelutapa, että miehelle pitää maksaa enemmän palkkaa sillä ajatuksella, että miehen velvollisuus on elättää perhe. Ja ajateltiin, että naisella tällaista velvollisuutta ei ole, vaikka käytännössä se ehkä saattoi niin ollakin. Mutta naisen palkka oli noin ehkä puolet miehen palkasta. Miten työolosuhteet Suomessa verrattuna muihin maihin 1900-luvun alkupuolella erosivat muihin maihin verrattuna? Käytettiinkö lapsityövoimaa, oliko ihmisillä työoikeuksia, onko jotain merkittävää eroa?
lapsityövoimaa käytettiin, voi sanoa, että esimerkiksi niin kuin Isossa-Britanniassa samalla tavalla kuin, niin kuin Suomessa, ja ehkä ne epäkohdat tulivat erityisesti siinä Englannin teollistumisessa räikeämmin esiin kuin mitä taas sitten täällä Suomessa. Pääsääntöisesti työntekijän asema suhteessa työnantajaan oli hyvin samantyyppinen kaikissa maissa. Lopuksi kysyn vielä, että mitä eri ammattiryhmiä Suomeen syntyy 1900-luvun alkupuolella? Suomessa 1900-luvun alussa alkoi tämmöinen modernisaatiokehitys kiihtyä, ja muun muassa rautatiet työllistivät paljon, posti ja monet uudet tällaiset palvelualat alkoivat siinä vaiheessa levitä yhdessä niin kuin tämän teollistumisen kanssa. Ja metsäteollisuus oli se, mikä 1900-luvun alussa levisi erityisen voimakkaasti. Mutta kannattaa muistaa, että vuonna 1900 niin 70% suomalaisista sai edelleen elantonsa maataloudesta. Museolehtori Hanna Yli-Hinkkala, kiitos haastattelusta. Kiitos. Noin. Nyt on enää